Heippa! Heippa kaikki! Me ollaan täällä Oulussa Neulo 2025 tapahtumassa ja me ollaan just pidetty meidän elämän toinen live. Ja me haluttiin tulla nopeasti kertomaan vaan teille meidän adventtikalenterista. Se tulee myyntiin 39. CK Craft & Knit verkkokauppaan. Voidaan jotenkin ehkä kirjoittaa se tähän, en tiedä, kun ei ole näitä shortteja paljon tehty, Joo. tai siis ikinä. Mutta laitetaan meidän Instatileille myös suora linkki sinne CK Craft & Knit verkkokauppaan. Ja kalenterin hinta on 64 € ja 5 € tulee postikuluja. Tarkemmat tiedot voitte lukea vaikka sieltä sitten Instasta. Toki jos joku ei ole Instassa, niin voidaan sanoa tästä vielä. Niin joo, totta. Jouluinen yllätys, neulonta, mysteerineulonta, mikä siis paketit avataan jokaisena adventtina. Kalenteri sisältää 4 pakettia ja siellä on langat ja ohje. Muut tarvikkeet neulojalta kyllä löytyy kotoa. Joo, ja tosiaan True Crime Yarnsin käsinarjamaa lankaa 180 grammaa ja meidän suunnittelema ohje, joka sopii kaikille. Paitsi joulun vihaajia. Joulun vihaajat, älkää vaivautuko. Kyllä. Mutta tämmönen nopea päivitys vaan tähän. Me olimme jotenkin kirkkaita tänään. Kyllä. Hei hei! Heippa.